Joo. Tää kerro niitä. Joo. Ei mä. Mä oon niin iso ihminen, että tästä päästään. No, tästä voi tulla. Tästä voi mennä. No. Sitten toisesta. Tätä noin. No. No nyt voi tulla. Että mä menen nyt laittaa. Iskä kato äkkiä. Kato iskä mun. Mä itse. Iskä kato mun. Missä aikana sitten mä? Mä voin lähettää noin lähelle laituria. Nyt sä Nikolai voit tulla mun kanssa, jos sä haluat. Mutta en ui noin kauan. No ei sun tarvi uida noin kauas, mutta voi tulla. Ei mä menen tosta nuin. Tule iltä tässäkään ja isi. Niin. Kato joo, mä tiedän. Siellä on kaksi heinuria. Kato, tossa on kaksi. Joo, heinureita. Mä oon rakastunut. No niin, tuus Nikolai. Se lähe lintu tässä on slik. Niin. Osaatko takaperin kuperkeikka? No, kun se sanoo. Rampaan lakavita ei puu. Etu kuperkeikä. Mä autan. Ei tarvi, hei. Mä pidän, ota kauas. Niin, vetä istu porrasta. Mitä? Se naru ei oo nyt siinä hei Nikolai, tuu, niin mä autan sua Jouko. No, hei Mimmu, vetäisikö porrastakin? Kato Hemmi. Koska äitikin sanoi, että mä oon pakko ottaa. Iskä, kato iskä! Mutta peijärit! Mutta peijärit! Noni. Ei mutta naru. Okei, okay. Just nopeesti nyt sitten ja Mimmu tehdään tilaa. Joo joo. Vai, että muita on.